Haloo. Haloo, onko luonto illassa? Täällä Sauli taas soittelee. Minulla olisi tällainen uusi kukkakokemus, Sauli, josta... etkö ole vielä laittautunut valmiiksi? Pelkään, että sinulle tulee kiire. Nyt täytyykin lopettaa. Jenni, minä olen koko lailla koko päivän seissyt seremoniallisena nukkena kaiken maailman sotilasparateissa ja Jumalan palveluksissakin. En jaksa tätä enää. Sauli, miljoonat suomalaiset ovat järjestäneet kotikatsomoita täksi illaksi. Et voi pettää heitä. Minä olen kyllä ollut julkisuudessa tänä vuonna jo 2 kertaa. Josko se riittäisi? Voi voi. Sauli, olen 364 päivää vuodesta kotona, kirjoitan kuppaisia luontorunoja. Tänä yhtenä päivänä olen valokeilassa. Koen, että edes tässä asiassa minulla kyllä pitäisi olla jonkinlaista valtaa. Ilmoita, että juhlat on peruttu. Sano, että olen sairas. Sano, että presidentiltä tulee molemmista päistä ja lujaa kiinni. Avaan oven. Älä avaa. Sano, että täällä on norovirus. Minä menen vessaan ja teen äänitehosteitakin. Ben Tyskovits. Shalom! Kike Elomaa. Ja kukaan muukaan kuin Halosen Tarja. Yeah! Tämä on erittäin mielenkiintoista yhteistyötä yli puoluerajojenkin, mutta saanko kysyä, mistä mahtaa olla kyse? No me tultiin linnanjuhlien etkoille. Eikö se ole sillä, että kun Suomi täyttää vuosia, silloin vedetään persut alalle? Älkää tyhjetä. Bissee tarjaan! Bissee tarjaan! Bissee tarjaan! Bissee tarjaan! Suomi on Suomen maailmanmestari! Sä maailmanmestari! Maailmanmestari! Nyt kuulkaa, rakkaat ystävät ja Tarja, en ole kyllä nyt oikein juhlatuulella. Ei se haittaa. Voidaan jäädä kotiin ja lukea minun luontorunojani. Toisaalta kyllä tämä teidän riehakkuus alkaa tarttua tällaiseen puolivallattomaan leskimieheenkin. Näillä puhein olen valmis ottamaan suuhuni olut letkunkin. Sauli päivämään! Bissee Sauliin! Ei. Sauli, juhlista tulee katastrofi, jos olet siellä päihtyneen. Jenni rakas, minä olen kutsunut linnanjuhliin joukon mäkihyppäjiä. Muun muassa Matti Nykäsen. Kenet? No et ehkä muista häntä, olet sen verran nuori. Mutta voi taata, että mäkihyppäjät tulevat olemaan niin nakit silmillä, että kaikki muut näyttävät vesiselviltä. Niin älä nyt viitti olla tollain ärsyttävä teini. Pistä letkuun suuhun vaan. Bissee Sauliin, ei kun Jenniin. Jumalauta, letku tänne. Bissee Jenniin!